On tosi hankala saada näistä tähänastisista tapahtumista selitettyä ja kerrottua kovin huolellisesti että tarkasti. Sen jäljiltä, kun hyvin lukuisiin vuosiin mä en ole tavannut muita ihmisiä enää edes kertaakaan viikossa. Mun entiset kaverit pisti välit poikki siinä vaiheessa, kun mä olin aivovammainen. Kaikki tiesi, että mä olin ollut mielisairaalassa kidutettavana, piikitetty sydämen pysähdykseen asti, jätetty ilman edes jäädytyshoitoa, mutta siitä huolimatta mut päätettiin henkilönä arvostella sen pohjalta, mikä on mun kognitiivinen kyky ja taso ja kehon rakenteeni siinä vaiheessa, kun näin on tapahtunut, eikä mikään instanssi ole tutkinut sitä rikoksena. Vuosikaudet niiden tapahtumien jälkeen, vielä senkin jälkeen, kun mä huomasin, että yksikään mun kaveri tai sukulainen tai tuttava ei ihan oikeasti ole missään vaiheessa kirjoittamassa ensimmäistäkään rikosraporttia, ei puuttumassa, ei ilmoittamassa, että sen toteuttaneet henkilöt olisi nyt sitten lukkojen takana vankilassa tai edes tulleet tuomituiksi, menettäneet edes työasemansa. Mä yritin pitää kiinni siitä, että en ajattele mitään väkivaltaista, en ajattele mitään asiatonta, että mun kohdussa kasvatettavien lasten ei tarvitse kohdata yhtäkään sellaista mielikuvaa tai visiota, mitä mä olisin halunnut prosessoida oman turvallisuutenikaan tähden. Ja vuosia kului vuosien perään, kunnes mulle selvisi, että yhtäkkiä kukaan niistä ihmisistä, keitä mä koitin tavoittaa, toiset kasviperäisin elintarvikkein hengissä pysyvät homoseksuaalit tai muutoin queer-ihmiset tai edes muut tietynlaisten vainojen uhrit eivät ihan oikeasti aio koskaan välittää mitään siitä, kuoleeko ja katkeako mun sukuni tähän, sen nimissä, että mä en sit vastannut enää sitä edellytystä ja ideaalia sen kuoleman jälkeen. Joo, ja sit nää on ihan vieras kattoo tyytyväisiä, kun natsit käy joukkoraiskaan mua, että ajaa, näin sä haluut siis pelata tämän homman niinkö? Että sä oot yksi marttyyri ja sä jätät muut ihmiset kuolemaan. Tai kantamaan. Sitä mitä vastustaa, ei. Kyllä tässä vaiheessa tulee mulla ainakin se vaikutelma, että kaikki normaalit homoseksuaalit on näemme jo kuolleet. Että ainoastaan nämä natseen pikkuunelmat on sitten esittämässä asuissa. Miten tahansa raidallisissa laatimassa itselleen uusia rakkaustarinoita sieltä kaltereista. Kyllä tässä vaiheessa mä en ole enää normaalia ihmistä nähnyt pitkään aikaa. Joku blaffaava Hollywood-psykopaatti enimmillään vetämässä roolia, että se on toista. Että siis edes elokuvia katsoa yhdessä ei. Lautapelejä ei. Ulkoliikuntaa ei. Ilmaista ruokaa ei. Mitään tapahtumia ei voitu tulla mun kanssa toteuttamaan. Chatatäänkö verkossa? Ei. Jaetaanko kuvia? Ei. Puhutaanko? Ei. Soudetaanko? Ei. Matkustetaanko? Ei. Käydäänkö kävelyllä? Ei. Ei. Vietetäänkö aikaa samassa huoneessa? Ei. Samaan aikaan jokainen teistä varmaan ajattelee, että eristysvankeus on kidutusta, kun kerran auktoriteettikin niin sanoo. Mitä tää sit on? Ennen oli sentään muuri. Ja sen takana kaikki mun rakkaimpani. Haista sinä paska. Tuollaista petturuutta ei pitäisi voida edes olla olemassa. Ja ainoat asiat, minkä varaa mä voi sen jälkeen laskea, on, että mun lapsikaupparahat meni oikeasti kastraatioihin, että tää on ihan täys kuolema. Vai mitä mun tulisi ajatella, että mä vielä 5 sukupolvea katon niitä kasvoja, jotka käänsi päänsä pois. Siinä vaiheessa, kun niillä oli maksettu kaikki puhelimet, kaikki nettiverkot, kaikki Kelan sosiaalitukipalvelut, ihan kaikki, minkä se edellytti, että hei, sä voit uida vastavirtaan. Sä voit olla räkättämättä ryhmässä, sä voit mennä sinne kävelylle, sä voit tehdä yhdessä sitä työtä, sä voit tehdä muutakin kuin haukkua netissä ja esittää kasvatusten, kun et olisi koskaan nähnytkään. Sä voit raportoida eteenpäin, kun sä näet ja kuulet näistä tapahtumista.